Minä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on room setuppi tai niin kuin mä itse tykkään sanoa studio setuppi, koska kissa. Joo, meillä on hoidossa kissa, niin studio setuppi. Mun on pitänyt tää kuva varmaan nyt jo puoli vuotta, mutta vihdoin mä saan nyt aikaan kuvattua. Sori jos toi häiritsee. Joo, mä nyt esittelen tän mun hienon studion. Eli kun tästä ovesta kävelee sisään, niin tossa ne heti näkyy, tossa on mun Phantom 2 Trone, jonka mä ostin käytettyä. Ja sillä mä oon vähän pelleillyt. Sitten tuolla näkyy toi mun setuppi. Jos te tekille tästä alkupälinä ja että mä käyn kaiken muun läpi, niin skipatkaa tähän kohtaan videosta. Mutta siis te varmaan huomaatte, että täällä ei ole missään mun sänkyä. Eli kun mun isosisko on muuttanut pois kotoa, niin mulla jäi yksi toinen huone, niin siellä on mulla sitten mulla on niin mukavasti 2 huonetta, eli laitetaan nyt tästä ovi kiinni. Mä en siis kovin hyvin tiedä mitä kaikki nää on, mutta johonkin tähän näin tulee sitten aina teksti mitä se on. Eli nyt käydään tää niinku ite huone läpi, sitten mennään vasta tonne setuppiin. Okei, tästä tulee kringiä, eli tossa on matto. Joo, tuolla on sitten noita Phantomi. Ja tossa on niinku Phantom 4 paketti, joka on kyllä, se ei oo nyt täällä huoneessa. Tossa on kirjahyllyä tollasta, ja tossa on niinku noita audiopaneeleja, niitä on myös tuossa ovessa. Ja tossa on mun hienot valot. Tuolla on toinen, nää on siis nää millä mä saan valoa. Tätä näyttää niinku, että toi green screen toimii. Sitten menee tänne alas. Täällä on siis mun aurinkolasit, jossa lukee Maano. Mun kuulokkeet, ja tossa on se Spectre-läppäri. Sitten tossa on vielä kasa noita, koska mä en oo vielä ehtinyt laittaa nyt tähän seinään. Sitten tuolla on hieno johtojuttu ja tossa on ikkuna. Ja aini joo, tässä tää muuten onkin. Eli mennään suoraan tähän kiinnostavimpaan asiaan, eli setuppiin. Aloitetaan nyt tässä. Tässä on mun lompakko. Premium minisakset. Tabletti, jolla mä teen kaikki Clash Royale-videot. Tässä on pöytä, joka nousee ja laskee näistä nopeasti painottamalla. Sitten tässä on nää mun 3 näyttöä. En tiedä, muista siis niitä nimiä. Sitten tossa on Logitechin joku HD-webcami. Pitäis kyllä hankkia parempi. Mä siis kuvaan tätä nyt puhelimella, että toivottavasti tässä on ihan hyvä kamera. Sitten aloitan nyt täältä alhaalta. Eli tässä on mun Razerin Dead Adder Elite. Voisiko sinä tarkentaa? Hiiri. Ja sitten tossa on ihan perus joku SteelSeries hiirimatto. Sitten tossa on Corsairin K70 näppis. Tuolla on langaton laturi puhelimelle. Tossa on mun mixer, jos on joku Xenix joku. Sitten täällä on nää mun kuulokkeet. Ihan hyvät on ollut. Toi johto vaan. No joo, toi johto on vähän ärsyttävä, langattomat tossa kivemmat, mutta nää on varmaan Siberia 650, jos muistaa oikein. Sitten tässä on tää Roden pussi tai tää mikki, mikä mulla on nyt niinku tuolla näkyy tää mikki tässä näin, niin mikä mulla on päällä sen pussi. Sitten tässä on tällainen Autismus Maximus-lelu. Mä hippailen, mulla oli pakko tilaa se eurolla, että mä sain mun Amazonin tilauksen riittävän kalliiksi, että tulee ilmainen toimitus. Tässä on vaan kynä ja tällainen hieno vihko. Joo. Sitten täällä on mun mikki. Se on tuolta alta paljastuu. Se on Audio-Technica AT 2030 kai. Sitten tuossa on vaan Roden mikkistand ihan perus. Sitten täällä niinku takana kääntyy. Eka näkyy tuolla tonne hieno johto, joka menee tuolla. Se oli tuossa seinässä kiinni, mutta se näköjään lähti irti. Sitten tossa on mun AK Racingin tuoli. Laatu vähän nyt huono kamerassa. Mutta joo, tätä en kyllä pysty suosittelemaan. Kattokaa. Täällä on kivasti lähtenyt nää irti. Ja tää ihmeen käsijuttu. Tää toimii ihan normaalisti. Tää nousee niinku kunnolla. Tää ei nouse yhtään. Ja täältäkin on lähtenyt tää. En ole seuraavan tuoli ostaa sitten kunnon oikean toimistotuoli, enkä mitään tällaista ylihinnoiteltua pelituolia. Ja sit tossa on toi mun hieno green screen, joka varmaan näkyy, ja toi taulu on vähän huonosti, tossa voisi olla vähän tunnempaa. Niin tossa on green screen. Jotkut ihmettelevät, että miten mä saan tän toimimaan. Niin kuten näette, mä oon nyt tuolla hienossa
Clash Royale maailmassa. Eli kun tää kamera kuvaa toi on niin mun tausta, niin se niin poistaa tästä kuvasta kaiken vihreän. Ja sitten sillä tavalla se hienosti sitten saa, koska mulla ei ole nyt vihreät päällä, jos mä laitan nyt jonkun vihreän paidan, niin mun paidassa näkyy läpi. Niin tälleen siististi se on täällä OBS:ssä vaan tuolla tossa. Tuolla asetuksissa laitettu vaan. Joo. Ai, tää on nyt lisätty tätä myöhemmin. Kuvasin tän vasta ton lopetuksen jälkeen tän osan. Eli tässä on mun kone. Tää laatu on nyt aivan surkea, koska täällä on huono valaistus. Eli tuolla näkyy tonne hieno johtohökkäli ja tossa on mun... No tossa päällä on eka pleikkan ohjain. Sitten ulkoinen kovalevy ja pleikka. Sitten tossa on muistikortti ja tässä on tää jäätävä kone. Mä en nyt avaa sitä, mutta mä voin kertoa ne. Tai laitan tekstillä vaan speksit tähän näin. Joo. Siinä on koneen osat. Mennään siis lopetuksen pariin sitten. Mutta joo, tällainen video tällä kertaa. Painakaa tykkäysnappi tilaus, jos et ole vielä tilannut. Mulla on varmaan vielä jotain sanottavaa, mutta siis nyt mä kerron vielä tässä videossa. Siis mä yritän alkaa nyt tekemään erilaisia videoita, niin kuin te huomaatte tän. Et jotain tästä niinku ei pelkkää Clash Royalea tai pelaamista. Mulla on mennyt vähän motivaatio siihen, niin ei YouTubettamiseen, niin mun pitää vaan keksiä jotain, mitä mä tekee. Ja ottakaa jotain ei-pelivideoita, jos teillä on jotain hyviä. Toinen deskiin. Mut joo, toivottavasti tää mikki toimii. Niin, nyt te tiedätte minkälaisessa jutussa mä teen näitä videoita. Nyt mä muuten muistin, että mä unohdin esitellä mun koneen. No, se on nyt leikattu tuonne aikaisemmin. Eli sitä mä en unohtanut. Unohdin tavallaan miten editoin niitä aikaa, mutta joo. Kiitos katsoit. Moi.